Olet siis päättänyt ostaa MC Raakapeen vihahallintakurssi numero 1. Vituuttaako, hä? Vituuttaako, hä? Vituuttaako? No niin, ja ensi alkajaisiksi tässä on muutama sääntö, saatana, taas näitä vitun paskoja. Numero 1. Vittu, elä huora sen vihas kanssa. Numero 2. Ja muita sääntöjä ei sitten ookaan, te anna paukkoa vaan, se on vähän niinku palaisit Grand Theft Autoon. No niin, ja näistä kaijuistahan me pääsemmekin tämmöisiin sekavustiloihin ja aloitetaan puhumaan vähän näistä sekavista oloista. Nehän on ikävän olon ja viha A ja O. No mikä sitä voisi enemmän vituttaa kuin esimerkiksi akka, penskat, porno, kun ei seiso, ja televisio lupaa, ruokaostokset, auto, bensahinta, verotus, työpaikka, auto, akka, verotus ja toisten lomaa, naapurit, tapeetit, saat vittu haarukat ja veitet. Ja sitten päästiin asiaan. Sanotaanko noin puoli tuntia sitten minusta tuntui hyvältä ja kaikki meni loistavasti. Sitä äkkiä vaan napsahti ja meni astiasta uusiksi. Heti alkoi lähipiiri jankottamaan, että hallitsi hyvää mies vihasi ja viikka näväämäisen äkeen. Silloin aloin ottamaan asioista selvää. Mä tajusin silloin, että joka asiasta pitäisi vittuutua vähän kerralla ja koota itselleen semmonen kunnon arsenaali sitä kipua. Ja havainnoin samalla, että helppohan se hankkia, mutta toverit, tämä kurssi auttaa tätä ylläpitämään se. Se on oman nimi nyt semmonen, että akka lopetat sen bliippaamisen siellä. Ja ylläpidon jälkeen, sen jälkeen me voidaan hallita tätä vihaa. Se on meidän käsissä oikeesti, kaverit. Nyt.